Ollaan Lepovedellä. Kesän ensimmäinen retki. Ensimmäinen sortsipäivä. Joku 26 astetta lämmintä. Itse mikä peikkometsä. Itse just sanoin tuossa Mialle, että kun on kävellyt tässä perjantai-iltana töiden jälkeen pari kilometriä täällä metsässä, niin on kuin uusi ihminen. On se vaan ihan älytöntä, millainen vaikutus luonnolla on. On hirveän hyvin tuohon reittimerkkiin. Hamokkikylä on melkein valmis, enää puuttuu katos. Hyvää huomenta. Me ollaan herätty ja keitellään aamupalaksi jalluhilloa. Syödään siis lettuja. Jalluhillosta vähän löröä. Nam nam. Aika hyvin lettui. Maisematkin kelpaa. Kai se kesäkausi tästä sitten virallisesti lähtee käyntiin. Joo, kyllä näillä lentää. Olisi kiva ensimmäiset kiipeilyt Olhavalla, jos ei vuoden 2005 jäätikkökurssia lasketa. Harmi, että jää nyt tällä kertaa vähän lyhyen, mutta täytyy tulla uudestaan. No niin, kiipeilyt on kiivetty ja sitten pitää lähteä kotimatkalle. Tässä oli siis nakkenakuttaja ja sen ankkuriin pääsee hyvin yläkauttakin, ei tarvitse mitään sirkustemppuja. Ja tää oli 5 ja vieressä oli tommonen joku 4. Niin hyvä tämmönen Olhava alkajan seinä. Tiedätkö mikä mulla tuli just mieleen? No. Mä haluan mennä uimaan. Täällä riittää näitä mäkiä, nousuja ja laskuja. Tää on kyllä hyvä, saa tämmöstä hyvää korkeuserotreeniä. Lapinsalmen sillalla on ruuhkaa, jono. No niin, päästiin Nimen sillalle.